Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat, vaikka tämä nyt on tämä koko Sanna Marinin Hornet-sotku, jotakin taas ihan mahdotonta, niin pakko kai ottaa nyt, kun jäi tuo ulkoministeriön kanta ja Pekka Haaviston kanta, niin hän on tuonut sen esille, että ei ole mitään järkeä edes puhua näistä Horneteista missään lyhyellä tähtäyksellä, eikä ylipäänsä käydä keskustelua nyt tässä vaiheessa. Niitä keskusteluja ei ole käyty hallituksen sisällä. Tässä vaihtuu kohta hallituskin ja joku tulevaisuuden monien vuosien päähän sijoittuva ajatus, niin sillä ei niin kuin, sellaista keskustelua ei kannata käydä. Se on niin yksinkertaista. Hän sanoo, että kun nämä ampumatarvikkeet tarvitaan ja sen sijaan, että siitä käytäisiin keskustelua Suomessa, että miten saataisiin ampumatarvikkeet sinne Ukrainaan, niin hän sanoi, että kun hän on Slovakian ulkoministerin kanssa esimerkiksi näistä MIG, että niitä luovutetaan Ukrainalle, siis hän on ihan muutama MIG, mutta kuitenkin, niin hän sanoi, että ne ovat koneita, jotka ukrainalaiset osaavat huoltaa. Heillä on huoltojärjestelmä. Heillä on pilotteja näitä tätä tarkoituksia varten. Ymmärrän, että Slovakian lahjoitus menee sellaisena.